Moi vaan! Mun nimi on Minna ja sä seuraat Pippidipoppidipuukin 12 Days of Pipopuks myös joulukalenteria. Joulu alkaa olemaan jo ihan kohta ovella, mutta tätä vuotta on kuitenkin sen verran jäljellä, että tässä vaiheessa on hyvä tehdä tämmönen End of the Year Book Tag. Ensimmäinen on, are there any books you need to finish before the year ends that you have already started? Eli siis kirjoja, jotka mä oon aloittanut jo ja jotka mä ajattelin lopettaa tai viedä loppuun ennen kuin vuosi loppuu. Brandon Sandersonin Usvasyntyinen sarjan kakkososa, eli Ylennymisen kaivo. Tää on ollut mun lainassa niin kuin siis oikeesti ihan sairaan kauan aikaa. Tää on lainaus kuitenkin välissä. Lainattu 27.9. Mä oon uusinut tätä vaikka kuinka monta kertaa. Tämä sarjan ensimmäinen osa oli nimeltään Viimeinen valtakunta ja tämä oli musta sairaan hyvä. Siis toinen 5 tähden kirja tänä vuonna, jonka luin tuossa kesällä. Tämä on tosi massiivinen, tässä on 800 sivua ja siinä ensimmäisessä oli ihan saman verran. Kakkonen on Do you have an autumnal book you intend to carry to the winter season? Mä en tiedä, voiko tässä kohtaa puhua enää oikeastaan niinku syyskirjoista, koska siis jos mä näyttäisin teille, mitä tossa suunnassa on, niin mä oon valkoinen. Ehkä mä kuitenkin vastaan tähän kysymykseen, vaikka tää nyt ehkä ihan mene tähän hetkeen, missä mä tätä kuvaan tätä videota. Tää on semmonen kirja, jota mulla ei ehkä ihan syksyllä ollut. Tää tuli vasta pari päivää sitten postissa. Mutta tää on siis Rupikaurin Aurinko ja hänen kukkansa. Tän mä sain Sammakko-kustannukselta arvostelukappaleena, kiitos vaan sinne. Luin siis kesällä Rupikaurin Milk and Honey ja se oli, mä pidin siitä tosi paljon. Valitsin tän tähän kohtaan, koska Aurinko ja hänen kukkansa kuulostaa otsikkona siltä, että tää pitäisi lukea kesällä. Mutta mä ajattelin lukea tämän nyt talvella. Kolmonen, is there a sequel you're waiting for before the year ends? Mä en itse asiassa oo semmonen ihminen, joka odottaisi ihan hirveästi jatko-osia. Ainoastaan Sarah J. Maasin kirjoista mä odotan jatko-osia. Mä en ylipäätään odota kirjoja niin, että mä tietäisin milloin ne julkaistaan. Mutta tuota kysymystä varten mulla oli pakko tsekata, että mitä loppuvuodesta julkaistaan. Ja siellä ei oikeastaan ollut mitään enää, mikä olisi mua erityisen kiinnostanut, mutta tammikuussa tulee ihan sairaan paljon siistejä. Esimerkiksi YA-kirjoja. Muun muassa Leigh Bardugolta on tuossa King of Scars. Ja se sijoittuu tähän samaan Grisha-universumiin, mihin nämä aikaisemmin kirjat sijoittuu. Tää on Crooked Kingdom, eli siis Six of Crowsin kakkososa. Ja tää on mun vastaus tähän seuraavaan kysymykseen. Eli is there still a book that could shock you and become your favorite? Mä en tiedä, voiko tää aiheuttaa mitään shokkireaktioita. Mutta tästä voi ehdottomasti tulla mun favoritti. Mulla on ollut tää ihan sairaan kauan tää kirja ja mä oon lukenut tästä 23 sivua. Mä rakastin sitä ensimmäistä osaa, mutta jostain suusta mulla on nyt mennyt, mä en oo vaan päässyt tähän saakka. Niin paljon kirjoja ja niin vähän aikaa. Seuraava kysymys on three books you are going to read before the year ends. Ja tässä, ehkä toivottavasti jopa tässä järjestyksessä, niin tää jo mainittu Brandon Sandersonin Ylennymisen kaivo. Sitten ajattelin lukea yhden klassikon. Tää on myös mun hyllyn lämmittäjä, Virginia Woolfin A Room of One's Own. Tässä ei oo kovinkaan paljon sivuja, tää on 130 sivua. Tää on myös semmonen, mikä mulla on ollut oikeastaan itselläni aika kauan aikaa ja varmaan 1,5 vuotta odottanut hyllyssä. Ja nyt on ehkä oikea sauma lukea se. Mulla on niin pitkä joululoma, että mä toivon, että mä ehdin vielä ennen vuodenvaihdetta. Ja viimeisenä, mutta ei tietenkään vähäisimpänä, vaan parhaana kirjana ikinä, mä vähän toivoin, että mä ehtisin joulun välipäivänä lukea Sarah J. Maasin Akomafin vielä kerran. Mä en ole lukenut sitä tänä vuonna, kun ehkä kerran. Mun sisäinen fanityttö ja sisäistä fanityttöä, niin häpeävä osuus minusta nousee tässä esiin, mutta siis mä olen lukenut tämän kirjan 7 tai 8 kertaa. Se on semmonen, mihin voin aina palata, mitä mä rakastan, mikä on semmonen, että jos tulee lukujumi, niin mä luen tätä. Tai jos mä luen joku tosi tunteellisen kirjan ja mä oon ihan sellaisessa niin kuin kirjakrapulassa, niin sit mä voin lukea tätä. Tämänkin viimeinen kysymys on, do you already have some reading goals for next year? Eli minkälaisia lukutavoitteita mulla on ensi vuodelle? Niitähän on. Ainakin 2. Mä toivon lukevani yhden kirjan viikossa, eli 52 kirjaa ensi vuoden aikana. Se on määrällisesti aika samanlainen tavoite kuin mikä mulla oli tänä vuonna. Mä tavoittelin tänä vuonna 50 kirjaa ja pääsin yli 50. Ja sit toinen on osallistua johonkin lukuhaasteeseen ja suorittaa se onnistuneesti loppuun. Tää vuosi ei ollut niiden suhteen niin suksee, sanotaanko näin. Mut hei, siitä aiheesta on tulossa vielä tässä ennen joulua lisää videota, eli siis
miten asettaa lukemistavoitteita ja miten päästä lukemistavoitteisiin. Siinä oli End of the Year Booktagin kysymykset. Tosiaan mä laitan ne kyssärit tonne alas ja nehän pyörii myös tässä ruudussa. Niin nappaa siitä ne mukaan ja käy vastailemassa. Ja nähdään taas seuraavan videon parissa yli huomenna. Moi moi!